No niin, eli morjesta vaan kaikille. Ja niin, siitä on aikaa kun viimeksi ollaan oltu videoiden parissa ja tosiaan mulla on ollut vähän kesäkiireitä tossa, niin en oo kerinnyt tekemään videoita ja näin. Mutta tänään meillä olisi unboxauksessa tämmönen Pokemon Go Plus laite. Ja mä tämän ostin tuolta VPD-pelikaupasta. Ja joo. Eli tosiaan tää on Pokemon Gohun tommonen lisälaite. Autocatcher. Niinku. Ja siinä on sitten ominaisuuksia jotain uusia. Tosiaan mulla on vanhastaan ollut tämmönen Kotsaranneke. Niinku. Ja se on ollut ihan hyvä, mutta se ei enää ladannut mitään ottanut mitään virtaa, niin mun piti käydä tämmönen ostamassa. Ja tosiaan varmaan tässä lähipäivinä tulee sitten varmaan Pokemon Go-videoita, että joo. Eli tosiaan tää on Pokemon Go Plus laite ja tämän Pokemon Go tai Pokemon Sleep-sovelluksen saat Google Playsta tai App Storesta. Sitten täällä on, että Pokemon Go Plus gets a power up. Ja sitten täällä on, että keep track of your sleep with press the a button. Eli semmosia. Joo. Mutta tosiaan lähdetään availemaan tätä. Että joo. Tosta mä oon jo tosiaan unboxannut tämän itse jo, koska mun piti testata. Että mä saan tämän videon kuvattua, niin joo. Eli tosiaan, tuolta se tulee. Tää on tyhjä tää laatikko ja tässä on se itse laite. Tosiaan se on nyt muovikääreen sisällä vielä, joten ei oo semmoista mitä et se lähtisi irti tai mitään, mutta joo. Mennään tohon itse laitteeseen kohta, voidaan katsoa mitä täällä sivuboksissa on. Täällä on sitten tommonen handstrap eli tommonen käsikiinnike. Tämmönen. Tosiaan nää ei oo mitään. Tämähän on säädettävä tästä näin niinku, josta kun painaa, niin sitten se menee toi eteenpäin. Tosta laitetaan läpi, niin sitten se menee tosta läpi. Siinä meillä sitten se onkin. Ja sitten on meillä tämmönen klipsi. En tiedä mihin tarkoitukseen tää on kyllä, mutta mutta joo. Mutta kun tää tulee magneetilla tähän kiinni, ainakin, niin yksi juttu siinä on, että kun tää magneetti on niin heikko, niin ei tätä voi jättää mihinkään, eli ei oikein kannata. Joo. Sitten täällä on laturi. Tää on tosiaan Nintendon se oma USB-C, eli ei kaikki USB-C varmaan toimi. Ja suosittelen itse asiassa, kun toi Nintendo Switchin kaapeli käy tuohon, niin tämmönen vähän pidempi johto hommata, nimittäin tämmönen maksaa jotain 8 euron tienoilla ja tää on paljon pidempi ja siinä on samanlainen toi liitin, niin ei sitten lopu ainakaan johto
johdon pituusmäärä kesken. Joo, sitten voitais katsoa, että mitä ton alla on. Eli siellä on tosiaan ohjekirja. Tää on ihan virallisen Nintendon tekemä tämä laite, eli ei ole mikään tuntemattomilta tienoilta. No niin, sitten tässä on se meidän itse laite. Tältä se näyttää, otetaan se tuosta muovista pois. Muovista pois tosiaan. Siirretään laatikko sivuun. Eli tässä on se meidän laite. Tosiaan joo, ja tossa on tosiaan yhdistysnappi tai tämmönen, ja sitten siinä tulee valo kun se lataa. Sitten tuolla alhaalla on latausportti. Tossa on yhdistysnappi. Sitä kun painetaan, niin saadaan sitten, että se rupeaa koittaa yhdistää siihen meidän puhelimeen. Tosiaan Bluetooth pitää olla päällä aina kun tätä käyttää, ja totta kai sijainti ja nämä muut, mutta joo. Joo. Tosiaan semmonen unboxing-video tällä kertaa. Jos tykkäsit, niin laita peukut ylös, ja jos tämmönen kontentti kiinnostaa, lähinnä Pokemon Go-videot, niin tilaa kanava ja kommentoi alas, mitä olit mieltä tästä. Alright, se olisi moro!